Tervetuloa Finnairin lennolle 69. Lentoemot tulevat juuri vetämään teidän kanssa 69. No ei tuu vittu. Aina kuosta lentolipun alan heti rukoileen, ettei tule ukkonen ja taival tipu tupolle. Lentoemot mulkoilee, kun astun ineen, ite kelaan heti, et ne kastuu haluvimeen. Sanon niille, et mäkin olen perämies, koitan keventää tunnelmaa, oikeest on hies. Kun kone nousee, alkaa pyöri vatsas, kun McDonnell Douglas kartaa uusus paska melkein. Ilma on selkeä, silti kerkeen visualisoima mielessä, et kohti puta mereen. Satun aina ole vessas, kun turbulenssi ja pitkin seinin esteet mulkusta lensi. Hätätilanteessa naiset, jos purku tensin, ilmakuopan kohdalla meitsillä on kurkustenssi. Kuudennes kilsas on meidän residenssi, ensin lento, perillä odottaa bensot ja bensin. Me taivaalla lennellään. Mä otin paskimman lentoyhtiön halvat liput, kone pysyy ilmassa, vaan pyhällä hengellä on valmiina hyppää meren edessä penkillä lentää Pythagoreelta. Aina kun on lennolla pelkään, että alan sairastaa, koska joka hemmolla bakteereita ne aivastaa. Lentoemo esittelee mulle läpärintoi, noi lapset mun vieressä on oikeita räkälinkoja. Haisevat kakarat, maisemat, tavarat siintää kone, kun kiitorataa kiitää. Kone on finskin, sitä ei saada ilman ees viis. Sillä olisi mieluummin lintsillä käymäs kuuma. Lapset haisee ja käytävä huutaa sulta tutuumme, et näyttävät ruuma. Ja lentoemokin on näyttävä puuma. Ensin oot kentällä jonottamas ja odottamas, kun pääset koneeseen emoille jo ees korot jalas. Koko lentomatka on pelkkää ikävä tuskaa, vessa on varattu, joten joudun pidä. Lentomatka pitkät taikkuihin tai jenkkeihin, voi vieraskella haju imeytyy kyl penkkeihin. Kun poistun koneesta, niin sinne tietty jätän passin, sun lapsi jemmas sen penkin, se kauhean räkärassi. Känni päälle kentällä koneessa heti tasuri ja vieras penkin dude viltin alla veti vasuri. Me taivaalla lennellään.